Haaste ihan pro tässä. Just. Ui. Mene. No nyt se kyllä pukitti. Siellä se menee. Jäsekö nyt? Kivani sen isoissa myrskyn kanssa. Oho. Kato, tää näyttää niinkö se vaan hommailee, että oli jotain. Mitä se niinkä hommailee? Mitä se hommaa? Miks se menee näin? Siellä se vetelee. Siellä se on kytkii tuolla. Mä kohta varmaan törmään seinään tai jotain. Tässä tulee hieno video. Pieni possu. No niin, aloittakaa. Siellä on kaksi idioottia juoksee ihan täyttä. En oo kyllä täysiä juttuja. Helena, sit kun sä katot näitä pätkiä, niin sit kun sä kuulet nää meidän puheet täällä, niin sun on ihan pakko lähettää tää pätkä sitten mulle, tiiäkkä.